Tervetuloa seuraamaan vallan vaihtumista Suomessa. Tasavalta saa uuden presidentin. Presidentin linna Kauppatorin laidalla Helsingin keskustassa. Täältä alkavat uuden presidentin Sauli Niinistön virkaanastujaisjuhlallisuudet. Te hyvät katsojat, näette virkaanastujaiset suorana hetki hetkeltä tässä Yle Uutisten tuottamassa liki 4 tunnin lähetyksessä. Täältä presidentin linnasta Tarja Halonen ja Sauli Niinistö lähtevät yhdessä kohti eduskuntataloa, virkanastujaisjuhlallisuuksien päänäyttämöä. Punainen matto presidentin linnan edustalla odottaa jo sekä tehtävänsä jättävää että tulevaa presidenttiä. Mannerheimintien varrella eduskunnan edustalla on niin ikään punainen matto valmiina sekä Kaartin jääkärirykmentin kunniakomppania. Sekä luopuva että tuleva presidentti tarkastavat vuorollaan kunniakomppania. Porilaisten marssi kuullaan siis tänään 2 otteeseen. Hetki sitten tasavallan presidentti Tarja Halonen ajoi eduskunnan ohitse kohti linnaa ja soi pienen vilkutuksen kansalaisille, jotka ovat kertyneet tähän kadun varteen seuraamaan tapahtumia. Pirjo Auvinen kertoo nyt, mihin kellonaikaan osuvat päivän huippuhetket. Olen, että tämä on yksi syy siihen, että Sauli Niinistö valittiin. Nyt mennään, siellä taitaa presidentti olla jo liikkeellä. Mennäänpä katsomaan, kun hieno ajoitus. Niin, nyt virkaanastujaisjuhlallisuuksien virallinen osuus alkaa. Tuleva presidentti Sauli Niinistö, tehtävänsä jättävä presidentti Tarja Halonen lähtevät yhdessä samalla autolla kohti vallanvaihdon pääpaikkaa eduskuntataloa. Muu liikenne täältä presidentin linnalta eduskuntatalolle on hetkeksi katkaistu, jotta presidentin autosaattue pääsee hyvin joutuisasti sinne, missä tuleva presidentti antaa juhlallisen vakuutuksen eduskunnalle, joka tässä edustaa koko Suomen kansaa. Kauppatorin laidalle on tätäkin hetkeä kertynyt seuraamaan jonkin verran kaupunkilaisia keskelle omaa arkeaan. Heille on osunut tällainen juhlahetki. Valtiolippu ja Kaartin jääkärirykmentti odottavat Tarja Halosta ja Sauli Niinistöä saapuvaksi eduskuntatalon edustalle. Kansalaiset voivat muistaa myös näitä presidenttejä kirjoittamalla nimensä onnittelukirjaan, joka on avoinna tuolla presidentin linnassa. Mutta nyt alkaa ensimmäinen juhlallinen seremonian osa. Tämä on mieleenpainuvan tuttu aiemmistakin presidentin vaihdoksista. Presidenttihän on puolustusvoimien ylipäällikkö, joten tämä sopii luontevasti näihin vallanvaihtojuhlallisuuksiin, tämä kunniakomppanian tarkastaminen. Hetken kuluttua presidenttien seuraan liittyy puolustusvoimain komentaja
Ari Puheloinen. Hän saattaa presidenttejä tuolla punaisella matolla yhdessä presidentin ensimmäisen adjutantin Jukka Jokisen kanssa. Ennen kuin tarkastus alkaa, kunniakomppanian päällikkö ilmoittaa komppanian presidentille. Kunniakomppanian päällikkönä kapteeni Mikael Sevu. Puolustusvoimien komentaja oli tuossa sekä Helsingin varuskunnan päällikkö prikaatikenraali Pertti Laatikainen. Tasavallan presidentti, Kaartin jääkärrykmentin kunniakomppania sekä Kaartin soittokunta asetettu ylipäällikön tarkastusta varten. Hyvää päivää, kunniakomppania. Hyvää päivää, rouva tasavallan presidentti! Näin kunniakomppanian tarkastus on ohitse. Presidentti Tarja Halonen tervehti tuossa ennen sotilaiden tervehtimistä myös Kaartin jääkärirykmentin lippua. Ja nyt Halonen ja Niinistö siirtyvät sisälle eduskuntaan. Heistä toinen jättää nyt presidentin tehtävät ja toinen ottaa presidentin nimenomaan tasavallan presidentin tehtävän vastaan. Uuden vuoden mittaiseksi ajaksi, kaikki ne oikeuksineen ja velvollisuuksineen. Nyt on ensimmäisen kerran porilaisten marssi kuultu. Professori Matti Klinge, te kiinnitettiin heti tuossa alussa huomiota siihen, että tulevalla presidentillä on silinteri. Miksi se kiinnittää teidän huomioon? No, silinterihän kuuluu juhlapuvun eli flakin kanssa siihen asuun, mutta se ei nykyään enää ole niin tavallista, että näkee frakkijuhliinkin tulevia miehiä ilman päähinettä tai kun muu päähine päässä, mutta silinteri on se klassillinen frakin kanssa kannettava päähine ja on aina aikaisemminkin nähty näissä yhteyksissä. Nyt siellä kuvissa näemme, kuinka presidentit ovat tulleet eduskuntatalon pääovista sisälle. Tuossa äsken, kun presidentti Tarja Halonen tarkisti tuon kunniakomppanian, niin siinä kuultiin ehkä nyt moneen vuoteen viimeisen kerran tämä tervehdys. Hyvää päivää, rouva tasavallan presidentti. Pilvi Torsti, miten iso asia tämä oli, että meillä oli nyt ensimmäistä kertaa naispresidentti? No kyllä se oli niin kuin varmasti monelle iso asia ja mä olen itse tarkastellut sitä aika paljon niin kuin Suomen ulkopuolella. Tehdessäni niin kuin erilaisia töitä, mitkä on usein liittynyt vielä ehkä naisten ja tyttöjenkin asioihin ja tämmöisiin kehityskysymyksiin. Ja se, että voi niin kuin kertoa tämmöisestä tiestä niin kuin presidentiksi naisena, niin onhan se ollut ihan huikea juttu, jonka merkitys on niin kuin näyttäytynyt ja erilaiselta mun mielestä aina vielä Suomen ulkopuolella. Ja kyllä tuossa, kun toi rouva tasavallan presidentti tuli, niin mäkin tein muistiinpanon, että tämä on asia, jonka muistan tästä päivästä ja hetkestä lievällä haikeudella ilman muuta. Risto E. Penttilä, tunnetteko te haikeutta nyt, kun tämä ei enää kajahda jatkossa? Kyllä. Mä otan, jos Pilvi Torsti otti kansainvälisen näkökulman, niin mä otan hyvin henkilökohtaisen kahden tyttären isänä. Mun mielestä tämä on ollut hienointa, mitä voi suomalaisille kasvaville nuorille naisille esittää, että meillä on tasavallan presidentti, joka on nainen. Kunnan suureen saliin heitä odottaa tuolla puhemiehen korokkeella eduskunnan puhemies Eero Heinäluoma
Ja juhlallinen tilaisuus käynnistyy eduskunnan salissa. Eli ensin kuulemme tehtävänsä jättävän Tarja Halosen puheen eduskunnalle. Suorassa kansanvaalissa valitun presidentin tänään eduskunnan edessä antaa perustuslaissa säädetty juhlallinen vakuutus. Sitä varten olen kutsunut eduskunnan tähän täysistuntoon. Ennen kuin pyydän valittua arvoisaa tasavallan presidenttiä täyttämään tämän perustuslain määräyksen, annan puheenvuoron eroavalle rouva tasavallan presidentille. Enligt Finlands grundlag ska republikens president som valts den 5 februari idag inför riksdagen avge sin högtidliga försäkran. I detta syfte har jag idag samkallat riksdagen till plenum. Men innan jag ber republikens nyvalde president efterkomma denna bestämmelse i grundlagen ger jag ordet till republikens avgående president. Tässä näette, että Sauli Niinistö kantaa noita presidentin tunnusmerkkejä. Arvoisa puhemies, Suomen kansan edustajat, ärade talman, bästa representanter för Finlands folk. Toimikauteni tasavallan presidenttinä on päättymässä. Kiitän Suomen kansaa ja sen edustajia saamastani tuesta tehtäväni hoitamisessa kuluneen 12 vuoden aikana. Olemme tehneet yhdessä paljon työtä suomalaisten ja laajemmaltakin paremman maailman puolesta. Tuloksia on toki saatu aikaan, mutta kärsivällisyyttä on joutunut itse kukin oppimaan. Epäonnistumiset tai muut kielteiset asiat saattavat tapahtua hetkessä, kun sen sijaan myönteinen kehitys on tuskastuttava hidasta. Hyvät suhteemme naapureihimme, muihin Pohjoismaihin, Baltian maihin ja Venäjään ovat vahvistuneet. Tässä on ollut suuri arvo henkilökohtaisilla suhteillanne, jotka ovat tasoittaneet tietä myös vaikeiden asioiden käsittelyyn. Teidän johdollanne Suomi on pysynyt sotilasliittojen ulkopuolella ja tälle linjalle olette saanut kansalaisten vahvan tuen. Samalla kansakunta on ollut mukana kansainvälisen vastuunsa kantamisessa, kansainvälisessä kriisinhallinnassa ja monipuolisen yhteistyövaraisen turvallisuuden edistämisessä. Kautenne aikana eurooppalainen ja pohjoismainen yhteistyö turvallisuuspolitiikan alalla on merkittävästi edistynyt. Eduskunnassa on vahva halu tarttua tällä alueella todellisiin tuloksia tuottaviin keinoihin. Ärade republikens president, ni kan räkna med riksdagens uppriktiga stöd i ert arbete. På finska folkets vägnar tillönskar jag er största möjliga framgång i ert uppdrag för fosterlandet och nationen. Arvoisa tasavallan presidentti, voitte luottaa työssänne eduskunnan vilpittämään tukeen. Toivotan teille Suomen kansan puolesta mitä parhainta menestystä tehtävässänne isänmaamme ja sen kansan parhaaksi. Nyt vuorossa on uuden presidentin ensimmäinen virkatehtävä, puhe eduskunnalle. Tätä puhettahan ovat kuuntelemassa myös arvoisa puhemies, virkaanastuneen presidentin omaisia tuolla lehterillä. Ärade talman, bästa representanter för Finlands folk. Tultuani valituksi tasavallan presidentiksi ja annettuani eduskunnan edessä juhlallisen vakuutuksen, ryhdyn nyt hoitamaan tasavallan presidentin tehtäviä. Kiitän teitä, presidentti Tarja Halonen, arvokkaasta työstänne Suomen kansan parhaaksi sekä kansainvälisen turvallisuuden ja yhteistyön vahvistamiseksi. Työnne jättää erinomaisen lähtökohdan omalle työlleni. Haluan osoittaa kiitokseni myös teille, tohtori Pentti Arajärvi, toiminnastanne Suomen parhaaksi. Te, presidentti Halonen, korostitte puheessanne täällä 6 vuotta sitten, että maailman muutos on jatkuva. Niin se on. Noiden 6 vuoden aikana olemme nähneet outoja. Maailman markkinoilla nopein nousija on valtiokapitalistinen Kiina, kun taas läntiset markkinataloudet ovat vuosivuodelta velkaantuneempia.
Aikaisempi köyhä luotottaa nyt entisiä rikkaita. Nopeasti kasvavia ja nopeasti taantuvia maita yhdistää yksi ongelma. Niissä kaikissa tunnetaan aiheellista huolta siitä, miten yhteiskunnallinen eheys ja vakaus säilyvät. Eheys voidaan taata vain, jos oikeuden tunto vallitsee. Suomi on ollut välimaaston selviytyjä. Hyvinvointiyhteiskunta on säilynyt ja sen vakaa malli on nyt maailmalla tavoitellumpi kuin kenties koskaan aikaisemmin. Toisinaan on kuultu epäilyjä, että tämä pohjoisen malli ei ole kestävä, koska sen julkisen sektorin osuus on liian korkea. Täällä on kuitenkin kestetty huonot ajat paremmin kuin läntisissä maissa keskimäärin niin talouden kuin eheydenkin suhteen. Yhteisen hyvän luominen maksaa, mutta mitä ilmeisimmin siitä kannattaa maksaa, yrityksessä tai kodissa. Hänen maailmankuvansa ja arvonsa on ansaittu. Yhtä lailla kunnioitan sellaista suomalaista, joka poikkeaa muista ja tekee omiaan. Insinööriä, joka poistaa turhan mutkan tuotannosta, virkailijaa, joka ei taivu tarpeettomaan byrokratiaan, taiteilijaa, joka luo uuden perspektiivin, rakennusmiestä, joka löytää käytännön ratkaisun, tai yrittäjää, joka näkee mahdollisuuden siellä, missä muut eivät. Tarvitsemme näiden suomalaisuuksien summaa. Tarvitsemme ennakkoluulottomia menestyjä ideoineen, ja tarvitsemme myös vakaata suomalaista väkeä tekemään näistä ideoista totta. Suomen presidentti voi olla vain koko maan ja koko kansan presidentti. Eräs ystäväni antoi minulle viisaan ohjeen. Presidentti ei voi solahtaa siihen elämänpiiriin, jossa tapaa vain voittajia. Eivät voittajat niinkään presidenttiä tarvitse. Presidentin pitää osata seisoa ihmisen rinnalla myös hädän ja häviön hetkellä. Som ni på riksdagens vägnar framförde. Min förhoppning är att ni och alla finländare stöder mig i arbetet för fosterlands och vårt folks lycka och framgång. Kiitän teitä, arvoisa puhemies, eduskunnan puolesta lausumastanne kannustuksesta. Toivon teiltä ja kaikilta suomalaisilta tukea työssämme, isänmaamme ja kansamme onneksi ja menestykseksi. Valta on vaihtunut. Sauli Niinistön ensimmäinen virkatehtäväkin suoritettu. Hän poistuu puhemiehen korokkeelta täysivaltaisena tasavallan presidenttinä. Niinistön ja Halosen johtavat ulos tästä eduskuntasalista, tai johtaa ulos Mikko Jokela, protokollapäällikkö. Ja presidenttiä saattaa varapuhemies Pekka Ravi ja Anssi Joutsenlahti sekä presidentin adjutantit. Presidentit ovat matkalla tuosta eduskuntatalon etuovista ja matkalla kunniakomppanian tarkastukseen. Kyllä. Näin juhlallinen seremonia eduskuntatalossa on päättynyt. Vielä on vuorossa kunniakomppanian, Kaartin jääkärirykmentin kunniakomppanian tarkastus. Tässä Sauli Niinistön vierellä kulkee eduskunnan varapuhemies Pekka Ravi. Sillä on jotain sananvaihtoa siinä. Varapuhemiesten tehtävä on aina saattaa presidenttiä, kun hän tulee eduskunnan tilaisuuksiin. Ensimmäistä kertaa ulos julkisuuteen tasavallan presidenttinä Sauli Väinämö Niinistö. Kunniakomppanian tarkastus on samanlainen kuin hetki sitten, jolloin Tarja Halonen tarkasti komppanian. Vain presidenttien osat tässä seremoniassa nyt vaihtuvat. Ja kun kunniakomppania on tarkastettu, lähdetään takaisin presidentin linnaan.
Tasavallan presidentti, Kaartin jääkärrykmentin kunniakomppania sekä Kaartin soittokunta asetettu ylipäällikön tarkastusta varten. Hyvää päivää, kunniakomppania. Hyvää päivää, herra tasavallan presidentti! Ja uskoisinpa Sauli Niinistön muistavan tuon hetken lopun elämäänsä kansalaisten edessä. Hän tervehtii kunniakomppaniaa ensimmäistä kertaa. Yleisöltä taputukset ja matka kohti presidentin linnaa alkaa. Nyt presidentit yhdessä matkaavat linnaan. Sen jälkeen vuorossa on eri maiden diplomaattien tapaamista sekä Suomen poliittisen johdon ja ylimpien virkamiesten tapaaminen. Ja tämähän menee sillä tavalla, että ensiksi tehtävänsä jättänyt presidentti Tarja Halonen tapaa diplomaatit ja virkamiehet, ja sen jälkeen uusi presidentti esittäytyy diplomaateille ja tapaa niin ikään muuta poliittista johtoa ja sitten ylimpiä virkamiehiä ja kenraalikuntaa. Auto saattue Mannerheimin tiellä kohti presidentin linnaa. Are you listening? Damn.